Ihmisiä on asunut nykyisen Präsän piirin alueella 1500-luvulta lähtien. Chalnan taajama perustettiin vuonna 1948 ison metsätyökeskuksen lähettyville. Puuta tarvittiin runsaasti kotimaan sodan jälkeisessä jälleenrakentamisessa. Eri kansallisuuksien ihmisiä hakeutui Neuvostoliiton eri puolilta metsätöihin Karjalaan, muun muassa Inkerin suomalaisia. Heidän elämäntarinansa ovat sodan koskettamia. Inkerin suomalaiset ovat olleet perusosa Chalnan väestöä taajaman perustamisesta saakka. Inkeriläiset olivat 1600-luvun ajolta asuneet Inkerimaalla, jonka alue kuuluu Leningradin hallintoalueen yhteyteen nykyään. Vuodesta 1617 lähtien Ruotsin vallan alla Inkeriin muutti suomalaisia Karjalan kannakselta ja Suomen itäosasta. Pietari Suuri voitti Inkerin maan takaisin ja perusti Pietarin kaupungin 1700-luvun alussa. Suomalaiset talonpojat jäivät asumaan Inkerin läänissä veneen yhteyteen. Heillä oli mahdollisuus edistää suomenkielistä koululaitosta ja julistaa omaa luterilaista uskoaan. Niitä paikkoja minä en muista. Minä olin liian pieni ja isä laitettiin työhön Murmanin alueelle. Ja me elimme Valkeanmeren rannalla Poljakupassa. Isä oli siellä koulussa työssä, äiti oli kotona. Kylä oli pieni ja siellä oli vain alkeisluokat. Siellä me olimme 1940 vuotta. Sitten siirryimme Leningradin alueelle. Sota oli tulossa. Tiedettiin, sitä se tulee, ja sinne suomalaisia ei lasettu elämään uusi. Ja isä ja äiti olivat Leningradissa työssä. Большая семья, и они занимались, мама занималась, у них это свое хозяйство. Они возили молоко в Ленинград, как папа, по рассказам отца своего, насколько вот я знаю. Отец, он служил все время в армии, как раньше брали на 25 лет в этой в армии. А потом после революции там уже их это, отпустили, когда вот революция произошла, и он уже работал в Колпино, в парке, просто рабочим. Вот такая семья, как бы простая. Инкерин suomalaisten kohtalo jakautui kahtia toisen maailmansodan alettua. Minä synnyin ihan kesäkuussa, kun alkoi sota, alkoi 22. päivä. Minä 6. päivä kesäkuuta synnyin. Minulla oli 6 vuotta, kun alkoi sota. Ja sota minä muistan niin, että kun minua laitettiin kauppaan, ja minä menin ja kuulen, että alkoi pommitus. Ja minä en siinä huomannut ollenkaan sitä. Ja joku näin otti minun kädestä kiinni, me juoksimme peittoon. У меня отец родился в деревне Старая Мыза в Ленинградской области, в Колпинском районе. И до войны там проживал в деревне. Когда началась война, он, значит, работал, уже закончил ремесленное училище и пошел работать на завод, Кировский завод в Колпино. Вот. И когда началась война, уже немцы подходили, в 41 год подходили к Ленинграду. Он должен был ехал на работу и утром проспал и побежал на пристань, откуда отправлялся катер, чтобы доехать до работы. И, в общем, он опаздывал и споткнулся, упал, и ему катером прижало ногу. И поэтому он вместо, значит, работы попал, его сразу повезли на этом катере в больницу в Колпино. И его, вот он там, значит, перелом, у него сложный, был очень сложный перелом, он остался в больнице и... Немцы заняли уже в этот период в деревню, в которой он жил, под Колпино. А Колпино еще стояли наши войска. Вот. И поэтому вот для него уже этот, отношения с семьей были прерваны в связи вот с этой ситуацией. Sodan ensimmäisenä kuukausina Leningradin alueen suomalainen väestö oli tarkoitus evakuoida epäluotettavan kansan statuksessa Komin tasavaltaan ja Arkangelin alueelle.
Pakkoevakuointipäätöstä ei voitu kuitenkaan täyttää täysin määrin, koska rintamatilanne oli tullut kriittiseksi. Osa Inkerin suomalaisista lähti selustaan kolhoosin mukana tai omatoimisesti. Kotiin jääneet Inkerin suomalaiset kokivat sota-ajan koettelemuksia saarretussa Leningradissa tai rintama-alueella. Evakuoinnin talvivaihe elämäntietä pitkin aloitettiin 22. päivänä tammikuuta vuonna 1942. Noin 500 000 henkeä oli suunniteltu tuoda Leningradin saartorenkaan sisältä selustaan. Lyyti Jypiläinen muistelee, että lähtiessään evakkomatkalle heidän perheensä ei ehtinyt ottaa mitään mukaan, paitsi äidin salaa ottama virsikirja ja muutama valokuva. Eivät antaneet nuttuluja ottaa mitään. Syömistä äiti keitti syvä. Hänellä oli 5 lasta. Minä olin kaikkein pieni. Äiti sanoi, meillä sanoi, että ei huoli nuttuluja ottaa. Niin? No, what? Äiti sanoi, miten sellainen ei huoli ottaa nuttuluja kerralla, kun minulla on 5 lasta. Mies ja mies. 7 henkiä perä. Eivät mitään antaneet, silmäriepukaan eivät antaneet ottaa kerralla. Laatokkaa ylitettäessä pienenä tyttönä lyyti näki autojen ja ihmisten katoavan jään alle pommituksissa. Saartorenkaasta päästettyä väkeä vietiin Siperiaan asti. Matkalla perheen isä kuoli, eikä ollut mahdollisuutta pitää hautajaisia. Ainoa, mikä jäi vanhasta elämästä, oli virsikirja, jonka sivuja ihmeen kaupalla on säilynyt tähän saakka. Lyyti varjelee tätä muistoa vanhemmistaan, Ivan ja Anna Kelkasta. Reino Mygänen on syntynyt Jakutiassa, mihin hänen vanhempansa joutuivat. No, se oli sotan aikaan. Evakuoitiin sinne Siperiin. No, 56 me tultiin Karjalaan ja 42. Oli evakuoitu sinne Siberiin. 50 me olemme syntyneet siellä Valkeamereen rannalla. No, Siberissä oli isot pakkaset. Monet Inkerin suomalaiset halusivat lähteä rintamalle puolustamaan isänmaataan, ja jotkut onnistuivatkin ja pääsevät taistelemaan vihollista vastaan. Esimerkiksi Pietari Tikkeläinen, Neuvostoliiton sankari, joka on menehtynyt Karjalan rintamalla ja on haudattu Suojärvellä. Monet kuitenkin kansallisuudensa perusteella saivat kiellon tai lähetettiin Venäjän työleireihin, kuten Aleksanteri Nipolainen. Настал призывной возраст, его призвали в армию. И он, соответственно, как финн, трудармейцем стал, да, ну, то есть туда, и где находился 4 года. Папа рассказывал, вот как он был в лагере находился, вот, например. Это, конечно, моменты такие очень тяжелые для него всегда были. И он говорит, что самое страшное было, это просыпаться утром, когда вот рядом кого-то уже выносили, потому что голод был жуткий, их кормили очень плохо, работали они очень по многу. И он очень часто вспоминал, что люди помогали друг другу. Вот. Одно яркое такое воспоминание вот у меня в голове, как он рассказывал, что когда он уже весил 37 килограмм и практически не мог работать при росте 170, он высокий был, нормальный такого роста мужчина, весил 37 килограмм, говорит, не было вообще сил работать, падал без конца. И его на легкий труд как бы отправили на кухню работать. И когда он пришел туда работать, а там был финн, значит, поваром работал. И он ему говорит, ты только не ешь много. Ешь маленькими порциями, по чуть-чуть, потому что ты умрешь, если ты начнешь вот есть. Вот они варили там что-то, и какой-то бульон там что-то. И он говорит, что действительно было боли были страшные, когда вот начинаешь что-то, какой-то кусок себя впихивать это. И он говорит, что спасибо, вот благодаря ему, когда вот его научил товарищ старший, вот финн, да, и вот он ему говорил, что и он говорит, как-то выжил потихонечку, начали появляться силы, что дало ему возможность дожить до 46-го года, то есть уже до освобождения. Monet Inkerin suomalaiset kylät joutuivat saksalaisten miehittämiksi jo sodan alussa, ja asukkaat usein pakenivat metsään. Sota-aikana olimme kauheassa sellaisessa metsässä, pakolassa, kun sota alkoi. Yhdeltä puolelta oli saksalaiset ja
toiset sitten Hatsinasta, meidän Neuvostoliiton armeija. И когда всех уже арестовали в деревне, немцы увели, то есть родители там в лесу скрылись, несколько суток там находились в лесу. Потом они вернулись домой с этой младшей дочкой, уже никого не было, всех вывезли жители деревни. И им делать нечего было, они собрали документы все, это сам пожитки какие-то, и пошли искать куда-то, ну, это, на территорию к нашим там. Но их патруль немецкий арестовал, и вот они попали в Кингисепп. В лагерь, там трудовой лагерь был под Кингисеппом, Ленинградской же области. И вот эта Мария, младшая дочка, была с родителями. То есть вот так семья вся в разные стороны, война их раскидала. Минуло ли 8 год, как и меня мыслим. Мы асуиме метсясь. Когда не мейносивать, что саксалайцы тулеват тältä joen puolelta. Siellä oli kaikki miinat pantu. А не саксалайцы тулеват toiselta puolelta, missä oli metsä. Mutta ne kaikki sotilaat, mitkä olivat siinä meidän kylässä, ne kaikki lisäli, olivat kuolleita. Ja sitten meidän saunassa vielä viimeksi pestivät ne tytöt, sairaanhoitajat. No kaikki jäivät, meillä oli lammas ja lehmä, ja äiti kävi vielä lampaan, vain veli kävi Eino lampaat tottumassa. Ei hän lammasta tuonut kotiin, hän toi koiran. Hän rakastivat koiraa, tusikkaa. Ja sitten äiti itse meni. Kyllä, vielä ei ollut ketään siellä kylässä. Ja toi lehmän sinne metsään, että olisi maito. Me oltiin vielä hauvassa. Siellä oli tehty ne hauvat, missä istuttiin. Saksalaiset, kaksi saksalaista tuli. Автоматит oli heillä kaikille. Se ketju. Выходите. Ну и вышли. Ну и sitten lähetti kotiin. Jalkaisin mentiin. Ainakin 10 kilometriä oli meidän kylästä se taisi. Saksan sotakomento päätti siirtää koko väestön pois miehitetystä Leningradin alueen osasta vuosina 1943-44. Inkerin suomalaisia vietiin Klogan keskitysleirille, joka toimi myös karanteenileirinä. Klogasta Inkerin suomalaisia siirrettiin Viron paikkakuntiin. Sieltä heitä määrättiin työhön virolaisille maatiloille ja tehteille tai vietiin eteenpäin Suomeen. Puutuimme leiriin, jossa se leiri taisi olla Krasnoselo sillä kohdalla. Ja sieltä meitä, siltä leiriltä meitä vietiin leirin Estisen. Siellä isä sai sairastui kovin tihvissä ja sitten äiti oli sairas, kaikki olimme sairas. Siellä syntyi siso 42 vuotena ja vielä myös siellä olimme melkein vuoden ja sitten meitä Klogan kautta vietiin Suomeen. Annettiin heille käsky jättää kyllä 24 tunnin aikana pois. Kyllä tyhjäksi. Ja he keräsivät kaikki kämpensä, mitä vain saivat ottaa mukaan. Ja lähtivät jalan. Koko kylä. Eestiin päin Klogan. He eivät tienneet, minne he matkastuivat. Ja sitten he saattona olivat myös saksalaiset. Ja matka oli, jalan matkasivat koko ajan. Ihan Klogaan asti. Paljon oli kuollut matkan aikana ihmisiä, koska ei ollut asumispaikkoja. Ja sitten majoissa syyspuolella se oli. Ja sateita oli paljon sitten maamajoissa. Vettä satoi ja kaikki vesi tippui. Ja se oli niin kosteata, että ei voinut. Ja kylmä ja kostea. Lapset sairastuivat, Alina ja Lilja. Ja niin sitten syömiset loppui ja perunankuoria säästivät perunankuoria, että saisi niistä jotakin keittää ja keittivät niistä aina jotakin syötävää. Ja tiellä saattoi joskus hevosen ruumiita, niistä kapioista keittivät pitkän aikaa niitä jotakin keittoa.
semmoista oli. Ja sitten ne itsekin sairastuivat ja sitten joutuivat Klogaan. Siellä äiti kertoi, että iso on iso parakki. Oli, ja siellä on vilu yksi, ja mikä se oli, väliaikainen kivuus semmoinen. Ja sitten oli laverit ja sitten niiden ne erottuivat jollakin verhoilla, sanoi harsoverhoja ja jotakin semmoista oli. Ja sitten saapuivat, tuotin ihmisiä naapurikamarin sinne. Ja aamulla heräsivät siellä ja toiset olivat oikein paljon ihmisiä kuoli. Ja sitten he on sairastuivat lavatautiin. Äiti oli oikein huonossa kunnossa, ihan kuolemaisilla. Ne oli tytöt jo, muistaakseni olivat kuolleita nälkään ja tauteihin. Ja mummo myös lavatautiin sairastui. Isä yritti hoitaa heitä ja jollakin tavalla sanoi, no siitä minä isältä kysyin, että miten sinä sait heitä eloon. No kävin, kyselin kaverilta jotakin syömisiä aina ja lääkkeitä sain jotakin, jollakin tavalla ja kyllä he pääsivät eloon. No Suomeen tultiin monessa leirissä, oltiin Hanko. Minä muistan hyvä, että se oli Hanko. Hankon pristin, vai miten se suomeksi on? Satama vuotta. Suomen satama. Ja sitten me oltiin siellä, sitten vietiin toiselle, missä ne isännät tulivat katsomaan työläisiä. No meitä Vuibral isäntä, majori, Lahisen kartano, Kuurilan asema, Lahisen kartano. Niin sitten äiti minua opetti. Ja Suomeen kun tulti, se oli talvikuu. No äiti meni kouluun. Opettaja oli Hilta Huntuvuori. Semmoinen paksu ja vanha. Niinhän minua tykkäsi, kaikki kirjat minulla antoi. Ne pojat vaan narrivat ryssä. Kaksi poikaa oli semmoisia hulikaanista. Ne ei ne tytöt narrivat. A minulla oli vielä letit, niin jorkeli minun lettilöistä ryssä. Välirauha sovittiin Neuvostoliiton, Britannian ja Suomen välille 19. syyskuuta 1944. Välirauhasopimuksen 10. artiklassa määrättiin, että Suomi sitoutuu viipymättä luovuttamaan liittoutuneiden ylimmällä sotilasjohdolle kaikki sen hallussa nykyään olevat neuvosto- ja liittolaissotavankit sekä myöskin ne Neuvostoliiton ja liittoutuneiden kansakuntien kansalaiset, jotka on internoitu ja tuotu väkisin Suomeen palautettavaksi heidän kotimaahansa. Yli 20 000 Inkerin suomalaista muutti Neuvostoliiton eri alueilta Karjalaan vuonna 1949. Meni isäntä sanoi, että älkää menkö, teitä vietään Siberiin, ei teitä vie omaa kotimaa Leningradin alueelle. A meidän isä sanoi, vietäkö vaikka mihin kohana rodina isänmaa. Suomi ei ollut isänmaa. Hänelle ei oikein miellyttänyt Suomi. Minä synnyin siellä Jaroslavlin alueella, mutta vanhempi siskoni Suomessa sodan aikana, 43-vuotena. Silloin he muuttivat Venäjälle. Vaikka heille luvattiin palata omille kotikonnoilleen, mutta juna vei ohi. No, tiedetään sen. Ja heillä annettiin valinta taikka Keski-Venäjälle jonnekin, taikka Keski-Aasiaan, taikka Siberiaan. Vanhempani valitsivat Venäjän. Ja siellä minä synnyin 46 vuonna Klyukina nimisessä kylässä. Mushkinski rajon, Mushkinan piiri. Tunnettu. En tiedä kuinka pitälti siellä asuimme, mutta sitten vanhempani muuttivat Jeltsino kylään. Siellä minä päätin koulun, ensimmäisen luokan, ja sitten siirryin tänne Karjalaan. Isä sai tietää, että Karjalassa on tarvittava työläisiä metsätöissä. Ja muuta me tulimme tänne tämä Karjalaan. Jotkut menivät Petruskoista pois, no me menimme, vaunu meni eteenpäin junan kanssa ja me pääsimme Louhinnan piirissä Ambarneen. Siellä isä oli työssä
melkein syksyn saakka. Ja sitten ei riittänyt opettajia. Ja isälle annettiin työ. Silloin oli Vieljärven se piiri, nyt se on Peräsen piiri Kinelahdessa. Eihän meitä otettu vastaan Pietarissa. Sitten joutuimme Viroon. Paljon ihmisiä menivät Siperiin, veivät. Me, äiti tuli sairauteen ja sitten kun oli suuri pere lapsia, sitten vähän herranmies meitä säälit, että äiti ei pääse siitä lähtemään. Siperin matka hän ei kestä. Ja Virossa me olimme vielä 2 vuotta elimme ja 49 vuodella sitten saimme tietää, että Karjalassa on paljon työtä ja meille ehdottivat, että tulkaa nyt kuka haluaa. Ja me sitten 49 vuosi oli syyskuu, me lähdettiin Karjalaan. No kyllä se oli pitkä matka. Ei tuli Aunukseen. Sitten Aunuksesta tänne Tsaunaan. Isä oli seppänä täällä. Äiti oli töissä apteekissa. Ei ollut helppo rakentaa uutta elämää uudessa asuinpaikassa. Asunnoista ja elintarvikkeista oli puute. Sisu ja ahkeruus auttoivat Inkerin suomalaisia uuden elämän järjestämisessä. Junamatka se muistui mieleen ja sitten tänne Savonne Liljana talon luoksi. Se oli Termällä vähän ja istuimme kampeen ja kaikki tytöt samanverisissä mekoissa istuimme kapsakien vieressä. Ja vanhempani siellä lähtivät katsomaan, missä se Sasha sitä asuu. Ja sitten meidät kaikki sinne. Yhden yön olimme heillä yötä. Just Lilja syntyi sinne vuonna 1954. Ja sitten me sijoitettiin, ei ollut elinpaikkaa. Ja isäni löysi, tutustui tämän perheeseen ja he antoivat meille vuokralle saunan, hiilisauna. Isä saunauunista teki hellan ja laverit ja me kaikki siellä. Koko yhden talven olimme siellä. Sitten parakista annettiin asunto Lesnajakadulla, taaskin yksi huone. Siellä paljon oli niin kuin muurahaisia pesässä oli siinä parakissa. Здесь, в Карелии, он познакомился с моей мамой. Они работали вместе в Вилогоре, в поселке Вилогора, тут на лесозаготовке, рядом с Челной. И поженились, вот, соответственно, им предложили работу вот здесь, в Челне, она только образовывалась. То есть они вместе с поселком Челна, вновь образующимся, они приехали сюда и были первыми, одними из первых жителей этого поселка. И они здесь прожили 68 лет вместе. Вот поселок наш был необычным в то время, вот. 60-е, 50-е годы, потому что здесь были все национальности. Здесь вот он сборный был такой. Тут были не только ведь финны, карелы, украинцы, белорусы, немцы. И поэтому вот какая-то была такая атмосфера была в те времена, теплая, да, и очень доброжелательная какая-то, да. И это были Сахаяна, Мецурина, Мецеса. И sitten мутти Паян, или Сеппена, viime vuosina, loppuvuosина. No yli 12 vuotta hän oli pajassa. Ja minä muistan aina, että me kotona puhuttiin tätä Inkerin murretta. Ja minulla oli, ei minulla ollut mummoa, minulla oli ämmä. Ja minulla oli äijä. Ja meillä oli kiuas. Ja myös minun lapset myöskin onneksi kuulivat, miten puhuttiin Inkerin murretta kotona. Tsaunan koulu perustettiin vuonna 1949 ja Inkerin suomalaiset opettajat ovat jättäneet suuren jäljen sen historiaan.
Suomen kielen ja historian opettaja Hilma Kotsalainen oli koulun rehtorina 10 vuotta, ja hänen aikana koulun yhteyteen perustettiin sodan museo ja etsintäpartio, joka opettaja Aleksandra Ivanovna Ganjovan johdolla selvitti tietoja alueella menehtyneiden sotilaiden kohtalosta. Museo on jälleenkin tärkeällä sijalla koulun elämässä. Красные следопыты связывались с родственниками погибших воинов, писали им письма, и многие откликнулись. Нашему музею присылали фотографии, письма с фронта и личные вещи воинов, погибших и захороненных в нашей братской могиле. Ежегодно в районе местечка Велогора под Петрозаводском, где расположен курган славы, производят захоронение останков, поднятых поисковиками. Именно здесь свой первый бой приняла 313-я стрелковая дивизия. И по сей день мы поддерживаем тесную связь с Свердловской областью, а в частности с городом Камышловым, где проживает Матвеев Валентин Иванович, куратор 313-й стрелковой дивизии. С Матвеем Ивановичем мы обмениваемся письмами, рассказываем о школьной жизни. Chalnan koulua voidaan sanoa koko Taajaman sydämeksi. Sota-ajan koettelemuksista selviytyneiden opettajien antama sysäys edelleen kaikuu näissä seinissä. Nina Jakovlevna Dalgova, entinen koulun rehtori ja Karjalan tasavallan ansioitunut opettaja, hyvällä mielellä muistaa sodan jälkeisten työvuosien tunnelmaa. Postupila pedinstituut. Пединститут Череповце. Закончила два курса. Там сказали, что в школе я была математиком прекрасным, а в институте я поступила на филфак, чтением увлеклась. А там сказали, что нужны учителя после войны, учителя иностранного языка. И так нам вменили иностранный, и так я стала учителем иностранного языка. Nina Jakovlevna iloitsee, että eiliset oppilaat palaavat koulun opettajina ja jatkavat koulun perinteitä. Lapsuudesta mä haaveilin suomen kielestä. Chalna koulu on ihan hyvä koulu. Minä pidän tästä koulusta, koska opiskelin itse tässä koulussa. Minun mielestä suomea opiskellaan, sanoisin, että mielellään. Opiskelijoita on aika paljon ja nyt meidän koulussa on yli 50 suomen kielen opiskelijaa. Tässä koulussa suomea aloitetaan opiskella 5. luokalta. Karjalassa Inkerin suomalaiset olivat lähellä kotiseutuaan, mutta kuitenkin ulkona Inkerin maalta. Ämmä oli niin, hän kuoli. Vuonna 1988 minä olin jo aikuinen ihminen niin silloin. Ja me matkustimme paljon hänen kanssa Leningradin alueella siellä kylissä, missä he asuivat vielä. Mutta vanhassa kylässä me kävimme. Vanhassa kylässä me olimme käyneet. Ja siellä missä oli heidän talonsa on vain se. No, ei ole mitään sanottu. Se oli kivi ja oli kasvanut kaksi luumua siinä paikassa. Ei mitään. Inkerin suomalaiset jatkoivat omia elämäntapoja ja perinteitä uudessa ympäristössä. Kun olin pienenä vielä, muistan, että ämmän kanssa me kävimme hautausmaalla. Laitettiin kynttilöitä äijälle ja sitten se on joka vuosi jatkuu. Ja sitten pääsiäisjuhlia se olisi, niin juhlittiin aina perheessä. Kristin uskon sodan läpi kantaneet Inkerin suomalaiset järjestivät luvattomia rukoustilaisuuksia ja myöhemmin pyrkivät rekisteröimään evankelis-luterilainen seurakunta Karjalaan. Kaikki toimitukset, kaste- ja konfirmaatiotilaisuudet pidettiin salaisesti. Pappi ei silloin oli semmoiset, että ei pappi ollut. Se oli kielletty. Niihin vuosina. Inkeriläiset kaikki uskovat, siksi meillä aina vetelöikin, kun me uskoimme Jumalaa. Ja minä äiti aina pani, minä panin aina 25 jolkan. Vasta neljäs luterilaisten ryhmän vetoomus johti luvan saantiin vuonna 1969.
asuintalo kelpuutettiin kirkonmenen paikaksi Petroskoissa. Rukoustalolla kävi lähipaikkakuntien, kuten muun muassa Chalnan ja Matroosan, asukkaita. Kirkko Chalnassa vihittiin käyttöön vuonna 1997. Uskonveljet Suomesta rahoittivat rakentamisen ja seurakuntalaiset olivat aktiivisesti mukana. Oli paljon meidän ihmisiä tästä kylästä myös, kuka oikein halusivat itselleen tämän kirkon tehdä. Ja he käivät aina auttamassa. Minä olen uskossa ihan lapsuudesta asti, siksi että vanhemmat olivat oikein uskovaiset. Ja äiti ja isä aina pyysivät, että pitää rukoilla, pitää tietää siunaukset kaikki. Ja joka sunnuntaina minun aina pitää kaikki nyt jättää pois ja ihan tahon lähteä kirkkoon. Se on minun ihan huolimatta. Karjalan suomalaisten Inkeriliitto perustettiin helmikuussa 1989. Liitto edisti inkerin suomalaisten kansallista kulttuuria ja äidinkieltä, ja myöhemmin marraskuusta 1989 lähtien inkerin suomalaisen kansan rehabilitointia. Julistus, jolla pakkosiirrettyjen kansojen vainot todettiin laittomiksi ja rikollisiksi ja näiden kansojen oikeudet palautettiin, hyväksyttiin Neuvostoliiton korkeimmassa neuvostossa 14. marraskuuta 1989. Inkerin suomalaisia ei ollut kuitenkaan näiden kansojen joukossa. Tämä sai inkerin suomalaiset toimimaan tarmokkaasti. He tekivät tunnetuksi kansansa vaiheita ja vetosivat viranomaisiin rehabilitoida inkerin suomalaiset. Inkerin suomalaiset rehabilitoitiin vasta vuonna 1993, kun Venäjän federaation korkein neuvosto hyväksyi Venäjän suomalaisten rehabilitointipäätöksen. Kaikki aikaisemmin vainotut ihmiset, jopa karkotettuihin perheisiin syntyneet lapset, saivat rehabilitointitodistuksen.